punaisena pelaajana ja sitten kello, onko toi nyt sininen pelaaja vai harmaa, vihreä. Kyllä, eli punainen pelaaja oli siis kello ja vihreänä sitten toinen pelaaja, kohta ollaan valmiina aloittamaan matsi, heti kun siellä pelaajat painaa rediä. Mitäs vuonna Quake tehtiin, kuka tietää, tietokilpailu kysymys 96, eli siitä asti nyt on, ei molemmat saa olla punaisia. Se on kiellettyä. Ja näin ollaan 15 sekunnin jälkeen valmiita aloittamaan tiukka Skrollin Quake-turnaus. Tämä finaali voi olla jännittävämpi kuin illan CSK-turnaus, jos yhtään tunne tulevaa ottelua. Eli lukija punainen, kello pelaa tuollaisessa vihreässä, näillä on näin, siellä antaa heti ensimmäinen kontakti saadaan. Ja edelleen molemmat pelaa täysissä helteissä. Vähän tulee sähköiskua sieltä takaa, saadaan sillä vähän kutiteltua pois. Ja näin on lukijalla enää 41-64 arvoa, niin mitäs toisella puolella, siellä ollaan täysillä ja jälleen kerran vähän sahaillaan menemään. Se on tällainen suomalaisen kesäilman erikoisuus, pistää pikkusen sähköä siitä, hyvin haettiin pois ja 1-0 kellolle. Otetaan tällä kertaa lukija ja sitten täyttää meille. Kello johtaa 1-0, punaisen pelaava lukija tällä hetkellä, mitä me seurataan täällä menemään. Käy poimimassa siellä itselleen asia, saa siitä vielä Red Armorin mukaan, näin on 200. Nyt otetaan seuraava kontakti, siinä ei aivan osu nyt kohilleen. Ja näin kello siirtyy 2-0 johtoon jo. Onko meillä 3 vasta me pelataan, vai 5, vai aikaa? 10 minuuttia pelataan, selvä. Hyvä tietää säännöt tässä kohtaa, kun on tarttunut mikrofonin. Ja seuraava kontakti on menossa, mutta on vähän pehmeänä kyllä kello, ja näin saadaan kellokin sieltä hengiltä. 2-1 tasoittaa sitten lukija. Ja taas on osunut kyllä pahasti, siellä hyvin käytettiin hyödykseen, tota kun kaveri spawnasi, saatiin heti ammuttua siihen spawnin paikkaan muutamaan, mutta nyt saa Red Armorin mukaan, ja 40 helttiä, 200 armoria, 19 helttiä jää enää siinä sitten kellolle. Missä se taistelun suunta tulee olemaan, siellä pyöritään. Tällä kertaa mennään tuonne alakerran kautta hakemaan vähän vauhtia ja lähdetään spämmäämään rokuja menemään. Siellä missä kaveri mahdollisesti olisi kyllä, siellä saadaan kontakti jälleen aikaan. Helti edelleen riittää, sitten pikkusen sähkylä yritetään hakea vielä tuon ylhäältä. Siellä alhaalla on toi kontakti, tulee jälleen, koko armori kulahtaa siitä nyt kellolta. Ei ole saanut löydettyä vielä toista, siellä on punainen. Eli jo kaveri nappaa siihen, yrittää nyt mennä hakemaan sitä putoa tonne alas. Nyt on pitkään pelattu, mutta sieltä se tulee selästä, haetaan sitten ja näin kello 3-2. Ja nyt on kello meillä tässä ruudulla. Kello saa napattua siinä itselleen tuon Red Armorin ja vähän panoksiakin mukaan. Siellä vähän aikaa odoteltiin kaveri spämmää, niin tuon teleporttia toiselta puolelta, että mihin lähdetään menemään. Mutta tuon täydet heltit on melkein ja 200 armoria. Sieltä pienestä aukosta yritetään nyt sen alas kutitella menemään kaveria. Saa siinä vähän vasta palloon. Sitten tullaan hakemaan vai tullaanko sittenkin, ei vaiheta suuntaan. Sieltä tulee kaveri, hyvä reaktio, laukaus. Ja näin 4-2. Kovalla refleksillä pistettiin siellä toi kuula menemään ja näin osuu roku kohalle. 4-2 on tilanne, siirrytään välillä tuonne lukijaan, nähdään vähän miten tuo lukijakin täällä pelaa. Lukijakin pämmää menemään tuonne alas sitten ja hyppää perään, sieltä tulee pikkusen sähköä. Oi voi voi, se on huono uimapaikka. 4-1, lukija päättää kokeilla vähän tuollaista kuumempaa kylpyä ja näin jää. Otetaan yksi fräki pois. Sitten jäädytettiin peli hetkellisesti kokonaan, odotettiin. Ja sinne täydettiin tuolla rokulla tönästä kaveri jälleen kerran pötköttelemään sit tonne kuumaan kylpyaltaan. Se näin on lukija nollilla. Lopeta jo nyt, hei kamaat! Tässä kohtaa pitää sanoa, että fool me once, same on you, and same on me, että nyt fool me tr... No niin, en mä enää osaa mitään 3 kertaa, mutta ei se haittaa. Englanti on vahvimpia kieliä, niin sitten pistetään vähän, sieltä tulee vähän spämmiä noista grenadeja, pomputellaan menemään vastapuolellekin, niitä laitetaan.
miinus yhdessä tällä hetkellä lukia tosiaankin. Sieltä pitäisi lähteä hakemaan vielä tähän voittoa. Ja nyt saadaan sitten lähelle tullaan ja näin kello 5-1. Sitten saadaan sähköllä sieltä kyllä yksi ja näin lukija pääsee melkein takaisin tulostaululle. Vielä tällä hetkellä kuitenkin siellä nollilla. Tässä kohtaa CS huutaa sieltä erminen varoitus. Ja nyt sitä ei tässä pelissä niin paljon käytetä. Ja muutama rokku siinä olisi vähän armoriin tuossa alapuolella, minkä voisi käydä nappaamassa mukaan. Sitten tullaan hakemaan siinä vierestä kello 6:00. Ja nyt on, alkaa olla, et ottanut muuten aikaa yhtään paljon, kun meillä kello pitää seuraavaksi laittaa. Muistetaan laittaa kellokin päälle, niin tiedetään paljon, kun meillä on 10 minuutista kulutettu. Kaivetaan tuossa valmiiksi esiin ja ollaan sitten valmiina, mutta kyllä mä sanoisin, että nyt on kello kyllä. Ei tarvitse pelaa peruspeliä ja lukija saa muuten frakin siellä ja näin pääsee. Ottaa vielä toisen heti perään ja tilanteessa stannailee sinne, mistä kaveri spoonaa. Vielä ehkä jotain mahdollisuuksia tehdä nopeita comebackia, mutta kellona vaan juoksisin tällä hetkellä vaan ympäri 6:30. Nyt tästä tulee vielä peli. Kuuteen kolmeen on päässyt lukia sitten tähän takaisin, kello pääsee siinä lähelle ampumaan muutama laukauksen. Sitten lähdetään jälleen, otetaan armorit mukaan, saadaan sinne green armori. Jälleen kerran yritetään pomputtaa noita renadeja kohilleen. Lähdetäänkö siitä nyt, mistä vastustaja tulee, sieltä tulee koko ajan vastapalloa. Sitten yritetään liikkua noita teleporttien kautta selkeä, se on ihan toimiva taktiikka sieltä teleporttien kautta. Lähdettiin hakemaan selkeä, kello taisi putoa myös tonne laavaan ja näin lähti kellolta sieltä yksi fräki pois. Seurataan välillä ymmärtää kelloa, se on näköjään aina se kerran seuraan, tekee parempia suorituksia. Ainakin hauskempia. Nyt saa kello sieltä itselleen haettuisi noin heltit. 5-3 tilanne, kahden frakin päässä enää lukija oli kuitenkin 6-0 hetki sitten tää peli. Nyt uskaltaa hakea sieltä, sieltä tulee kaveri selkeä, nyt ollaan aivan vieressä siihen. Kello pysäyttää jälleen kerran. 5-2 ja nyt on sitten kello puoleena 4-2. Kahden frakin päässä enää ollaan. Sieltä spämmäillään menemään. Kahden frakin päässä ja nyt lähdetään pikkusen padihopeella liikkeelle taas. Sinne lähdetään rokuspämmiä pistämään, että kaveri ei uskalla sieltä tulla. Sieltä tulee grenade ja sitten laittaa saha laulamaan. Ei toimi. Kello ottaa siihen frakin itselleen. Sieltä saman tien kyllä sitten lukija kuittaa 5-3 ja sitten rokuntumpilla siinä yrittää päästä tänne ylös. Ensimmäinen ei ollut aivan onnistunut, mutta sitten saatiin toisella itsensä nostettua tonne ylös. Siitä panokset kukkaa. Sieltä tullaan vastapallo, mutta saman tien toimii myös toiseen suuntaan toi lenkki. Ja 6-4 ja sitten sahalla ja ammutaan siinä aivan vierekkäin. On toi taistelu 7-4. On kellon johto 3 frakia. Paras kolmesta on tää peli ja sieltä saa lukia kuitenkin edelleen kavennettua 7-5. Onks joku ottanut kierrosaikaa ylös? Ei varmaan. Ja sitten rokujunkilla haetaan jälleen kerran sieltä itselleen vähän red armoria päälle. Sitten saadaan nyt sitä armoria, sitten tulee jälleen kerran sahaa tosta alapuolelta. 59 heuttia jää siinä enää sitten jäljelle kellolle, joka pitää tätä ylä ja sieltä tullaan ylhäältä. Ja näin lukija jälleen kaventaa tuolla peliä. Kello yrittää siinä hakea samantia vähän toista vastapalloa, mutta lukija ottaa siitä kuitenkin frakin lisää. 7-6. Ja nyt otetaan sitten tällainen rauhoitus tähän peliin. Sieltä on tullut lukija pitkän matkan päästä yhden frakin päähän. Näin. Pääsee sieltä, ottaa siihen. Hyvin odotti sitä, että kaveri tuli teleportista mukana ja pääsee siihen kuittaamaan. Sieltähän juosti ihan suoraan tilanteeseen mukaan. Vähän pitäisi hetkiä käydä poimimassa, sitä on sinne tulossa pikkuhiljaa. Sieltä ainakin panoksia saadaan mukaan, nyt saadaan myös hetkiä vähän lisää. Nyt vältetään hetkessä kontaktia, se tulee tuolla alakerran taistelu ja sieltä ottaa kello 9:06, koska tässä on ratkaisun makua.
vaan porallaan tonne kokeillaan sieltä alhaalta vai ylhäältä, kun kaveri sieltä tulee. Yritettiin tähän tälle, että on rokujuppia tänne ylöspäin, mutta täällä ei ihan päästä tuohon tasanteelle. Nyt saadaan sitten se ensimmäinen kontakti ja sieltä lukija napsauttaa. Nyt pitää sitten kellon päästä hakea nopeasti vähän heittelee tavaroita. Saa sinne rokkuja napattua ja näin siellä vaan spämmään ja siellä tullaankin hakemaan saman tien, mutta sinne mentiin. 30 sekuntia on kuulemma aikaa ja siihen pitäisi kolme frakia kenttiin lukijan ottaa, kyllä se taitaa aika mahdottomuus olla. Ensimmäinen tulee siinä, 20 sekuntia enää jäljellä ja nyt alkaa lukijalle tulee kiire, kello voi lähteä enää juoksen karkuun. Ei tarvii yhtään, siellä ylhäällä näkyy kello 5 sekuntia, näin on. Ensimmäinen voitto on tulossa ja se tulee kellolle. Lähdetäänkö me liikkeelle saman tien? Ja sieltä lähtee countdowni liikkeelle. Eli seuraava 10 minuutin. Kello johtaa tällä hetkellä 1-0. Onks K joku automoodi? Okei. Saako tässä mistään first person moodia? Näin lähdettiin liikkeelle seuraavaan kierrokseen. Kello johtaa 1-0, lukio on pakko voittaa tämä kierros viedäkseen sitten tämän kolmanteen karttaan. Tällä hetkellä seurataan siinä sitten lukia. Käy hakemassa siellä itselleen kavat. Pääsee siinä sitten eteenpäin ja siellä ylhäällä jonkun verran antaa taistelee. Delttiä 45 jäljellä arvoria. Nyt saadaan kyllä haettu noin tuosta välikerroksesta kaikki kammat siellä ylhäällä. Nähtiin kello hetken, mutta yhtään frakkeja vielä tulee. Nyt alkaa spämpi täällä ylätilassa. Ja siinä tullaan tosi viereen hakemaan, mutta ei aivan saa osumia. Sieltä saadaan uudet arvorit kuitenkin haltuun. Ja näin otetaan sieltä toi asevaraston tyhjennys. Ja nyt pääsee yllättämään selkäpuolelle. Ja sieltä poimii lukija ensimmäisen frakin. Sitten lähdetään spämmäämään jälleen tonne alas missä, ja sieltä saadaan kello toisenkin kerran. 2-0 siirtyy lukija johtoon. Ja 3-0 samankin otetaan kello tällä kertaa ruutuun ja sitten kello vielä pötkäytetään tonne kuumaan laavaan. Ja näin joutuu tällä kertaa kelloon se kaveri, joka joutuu lähteä täydellisestä takaa josta hakemaan tätä kierrosta. Nyt saa sieltä ensimmäisen frankin, sitten kellokin pääsee takaisin nollaan. Ja nyt alkaa sitten taistelu. Pudottaa vielä lukijan tonne laavaan ja näin pääsee 2-0. Kaventuu tää tilanne. Kajotrakin päässä siinä kello enää. Nyt odottelee mistä kaveri olisi tulossa vähän tonne salamoita yläkertaa kohti. Ja sitten näkee kaveri tuossa alhaalla ja rupeaa sinne sitten taistelemaan. Hyvin haistaa tuon tilanteen, että sieltä ylhäältä ollaan tulossa. Heittää tuollaisia ennakkofrankkeja. Ja mitä tapahtuu? Pääs vielä pois siellä. Päättää mennä vähän, ottaa lisää lämpöä kroppaa ja hakee sieltä laavasta. Mutta yhden frankin päässä enää. Seuraava taistelu on käytössä. Käyttää teleporttia hyödykseen. Haittaa paisemaa ja sieltä tulee sitten 3-2 vaihtuu tilanne. Ja nyt se on 3-3, kun 2 minuuttia on pelattu. Tiukka finaalitaistelu verossa kello ja lukijan väleillä, että tähän pelataan tietenkin perinteisesti kuvaputki näytöillä eikä millään flat screeneillä. Ja kuulemma pallo hiireilee varmaan 60-hertzisillä näytöillä, että terveisiä vaan jokaisen silmäsyömälle, kun katsoo tota näyttöä yli tunnin. Ja siellä ollaan sitten jälleen kerran taisteluasemissa valmiina. Täällä on kello pitää tätä yläkertaa hallussa ja siinä tulee sitten hyvällä liikkeellä tulee lukija siihen ja napattaa siinä kello hengiltä. Ja lukija ottaa vielä toisen putkeen, näin ollaan 5-3 tilanteessa, siirrytään välillä tuohon lukijan ruutuun. Ja sinne alakertaan laitetaan spämmiä, siinä menee kaveri tuossa syttyy ja sinne aletaan pikkuhiljaa pudottele menee. Sieltä tullaan nyt aivan iholle ja lukija napattaa siihen 6-3 ja itsensä saman tien. Nopeita frakeja tulee tällä kertaa lukijalle, kun meillä on 3 minuuttia 15 sekuntia pelattuna.
6-3 on tilanne kääntynyt ja nyt pitää kello lähteä tulemaan, taisiko lukija tasoittaa nämä ottelut tässä. Nyt minuutissa saa pari trackia helposti. Siellä vähän sähköllä yritetään saada, sen jälkeen vaihdetaan sitten noin vähän kromaattia peliin. Nyt yrittää siinä sitten katsella, missä kaveri mahdollisesti on. Jää tuohon reunalle nyt istumaan ja jos sinne kaveri menee nyt hakemaan tuolta alhaalta, niin sieltä mahdollisesti pystyisi tönästä kaveri tuonne veteen. Ja sitten alkaa jälleen taistelu tiivistymään pikkusen rokua tuonne yläkertaan. Sen jälkeen lähdetään hakemaan tuolta rappusista uudet kammat ja lähdetään siivottamaan yläkertaan hallintaa itselleen. Tulee kyllä nyt vähän vastapalloon ja näin sieltä nappaakin kello itselleen fräkisiin. Käytiin niin sanotusti pienemmästä tuo granaatti. Vai rokukon sieltä tuli ja otettiin se ihan suoraan tuohon niin sanottu mun hessuun. Ja näin otti siinä sitten jälleen kerran kello itselleen kaventaa tilanteeksi 6-4, 4 minuuttia 20 sekuntia. Meillä on pelattuna ja sitten käydään sähköllä taistelua. Ei kuolleita siinä. Ne vaihtaa tällä kertaa lukia tuohon keskitilaan taistelemaan ja siellä ylhäällä yrittää saada siitä onnistumisia ja sitten vaihtaa kaverin liiket, ettei pääse heti perään ja nappaa sopassa sieltä ja sitten ollaan tässä aivan vierekkäin taistelussa ja hyvin onnistuu tällä kertaa toi sahaaminen ja näin ottaa siitä kellolta henki pois ja 7-4 tilanne vaihdetaan hetkellisesti sitten. Oho, nyt pudotetaan kello tonne laavaan ja näin joutuu sitten jälleen kerran, tulee kiinus yksi sitä kautta, siellä kello näkee, että kaveri tuossa keskitilassa tällä hetkellä on. Käyttää siinä teleporttia hyödyksi ja odottelee vähän, että niitä spämmejä loppuu. Sen jälkeen lähtee hakemaan ja sieltä jälleen kerran saha laulaa. Niin aivan osu kohdalleen, lähteekö siinä sitten kello hakemaan 5 minuuttia enää aikaa. 4 räkkiä perässä, muutama laukaa sammuttu tuonne ylös, mutta ei taaskaan kuolleita, sieltä saadaan uudet kavat nostettua. Sitten mennään taistelemaan, tiedetään kaveri siellä nurkassa oli. Ja sitten lähdetään aggressiivisemmin painamaan perään. Ja hyvin haisto oli taas, että kaveri sieltä ylhäältä tulee. 7-3 on kuitenkin tuo tilanne, eli siinä hirveän helpolla nyt tuo lukija antamassa tuota etujohtoa. Etuasemaansa pois johtoasemaan siis, ja näin on 4 minuuttia jäljellä. Aika passiivista peliä sinänsä, ettei nyt hirveästi siellä ja varo vähän tekemässä virheitä, ei tule hirveän helposti tuohon näkyville. Ja sieltä sitten hyvällä sahalla yllättää tuohon kylkeen, pääsee ampumaan ja näin johtuu. Johto menee jo 8-3 lukijalle. 4 minuuttia meillä on tässä jäljellä. Vaihdetaan välillä tuohon lukijan ruutuun. Suhteellisen ylivoimina ollaan ainakin toistaiseksi. Jälleen pitää tässä keskellä tota asemaa hallussa. Ja sieltä ylhäältä ollaan tulossa jälleen alkaa saha laulamaan, mutta se voittaa nyt kuitenkin kello tuon sahataistelun. Ja näin joutuu kello sitten keräämään uusia kampoja, pääsee sinne heittää pikkusen rokua tonne ylös. Helmin on saanut sinne napattua itselleen. Sieltä pikkuhiljaa 200 lähtee laskemaan alaspäin ja Green Arborikin mukaan vielä 100 arboria siihen. Ja sitten vaan spämmätään eri suuntaan menemään. Pistää kyllä kello vastapalloa, menkee siinä arvori kokonaan ja näin loppuu myös toi extra healthin kulattaa pois. Jälleen joutuu jatkaa pelkällä 100 healthillä liiket sieltä vielä arvorin mukaan ja sen jälkeen siitä pikkusen panoksia. Pitäis kello on ehkä vähän aggressiivisempaa liikettä, lähtee hakemaan 3 minuuttia kellossa sen aikaa, niin pitäis lähteä sitten tulemaan. Ja nyt tullaan sitten siihen etäisyydelle lukia heittää hyvät sahat liikkeelle ja näin saadaan sieltä kello pois. Nyt sitten sähkötetään toisesta suunnasta. Kello kaventaa 10-5 tulee hakemaan seuraavaa, mutta lukia pistää vierestä osuman 11-5. Sitten ollaan jälleen kerran iholla. Ja se päättyy jälleen kerran myös lukia johtaa 12-5. Sieltä kello puskee päälle, eli kovia pelejä yrittää, mutta ei vaan pääse siihen. 2 minuuttia meillä enää jäljellä ja kyllä näyttää vähän siltä, että lukija tässä tulee tasoittamaan nämä ottelut. Yleen kello siinä jotain kakkosvaihetta vielä tähän otteluun löydä. Jälleen kerran Red Armorikin löydetty mukaan 97-200. Kello meni laavaan, sieltä kuului tosiaan puoli karjaisuja kuuluu tuolta alakerrassa. Se tarkoittaa, että siellä pikkusen jalat palaa ja samalla pitää kiljua. En tarkoittanut huomaa.
13-4. Mennään katsomaan vähän miltä näyttää täydisellä altavastajana olevan kellon pelä. 14-4. Nyt voitaisiin käsilohtaja lyömään keken tiskiin. Mutta näinhän päästään kohta siihen kolmanteen ratkaisevaan otteluun. Ratkotaan tämä finaali. Kumpi näistä kahdesta sankarista tulee olemaan sitten loppujen lopuksi Assembly 2018 QUAKET-finaalin mestari. Loppuun enää tässä näillä tällaisia statistiikkojen parantamista. Ei sieltä 10 frakin päästä enää tulla millään. Näin lukija tulee kaventamaan tämän pelin yhteen. Pikkusen juostaa enää ristiin rastiin, niin voisi lähteä jo kumman kylpyykin vähän kokeilemassa. Ja hyvin tuli lukija takaisin tähän finaaliin, ottaa ylivoimaisen toisen voiton. Ja sieltä vielä 16-5 napataan siinä. 17-5 päädyt aivan tylytystä tämä loppukin tässä. Laitetaan kelloa, pudotetaan, ei itse asiassa pudotettu, vaan taisi ottaa omasta rokusta tuon osuman. Ja 18-4. No nyt sinne mentiin sitten kokeilemaan sitä pötkettelyä nimenomaan. Mennään tähän lukijan ruutuun vielä tähän pelin loppuun. Siinä on siis meidän mestari. Aika loppuu juuri nyt ja näin peli on 1-1. Ja lähdetään liikkeelle sitten suoraan siihen kolmanteen ratkaisevaan otteluun. Ja sitten ollaan valmiina aloittamaan. Sieltä lähtee countdown, niin lähtee liikkeelle. Ja tämä on siis se ratkaiseva. Kumpi tulee voittamaan? Kello vai lukija seuraatte täällä suoraan lähetystä, jos tämä jonnekin lähetetään. Assemblyitä messukeskuksessa kyseessä on QUAKET-finaali vuonna 1996, yksi pelihistorian legendaarisimmista ja tärkeimmistä peleistä. Ja näin ollaan ensin. Kuka ottaa tähän ensimmäisen fragin, kun kenestä tulee jo pieni henkinen johtaja tähän finaaliin. Seurataan tällä hetkellä kelloa tässä ruudulla ja siellä ollaan liikkeellä. Siinä saadaan se ensimmäinen kontakti ja sieltä omaan rokuun kuolee siinä kello ja näin tulee miinus yksi. Vähän liian lähellä joutuu taistelemaan ja näin siinä kenellekään ei oikeastaan ensimmäistä rakia ole vielä tullut. Ja siellä lähtee saha puhumaan seuraavaksi, kello lähtee ottamaan vähän etäisyyttä tuohon sahan. Sitten vedetään rokujumpilla itsensä tuonne yläkertaan. Sen jälkeen ruvetaan taistelemaan tuohon alaspäin siellä. Ja sieltä tuskee nyt sieltä teleportista läpi ja lukija ottaa siihen ensimmäisen ja lukija ottaa vielä toisen heti peräkkäin. Ja näin on jo kolmen frakin johdossa ensimmäisellä minuutilla. Ja nyt on kello pitää lähteä rakentamaan nyt tässä jotain ratkaisua. Pakko löytää uusia ratkaisuja, miten lähtee pelaamaan tämän pelin. Ja sieltä lukija tylyttää. Neljä fräkin johossa lukija, otetaan lukija tässä välillä ruutuun, mikä tuota yläkertaa hyvin hallussa. Sieltä jakaa tällä hetkellä oikeutta. Saa siinä vielä uudet kamatkin napattuun, yrittää mennä hakemaan sieltä vihreitä. Ja nyt näkee, että siellä yläkerrassa on lähtee teleportilla, sitten tulee tuon selkää. Ja hyvin haistaa nyt tällä kertaa sitten, ja lukija kuolee siinä omaan granaattiin kaksi. Kolme fräkin päässä on sitten kello. Ja nyt taistellaan tuonne yläkertaan, siitä saa ekstra helkin, saa siinä rapattua lukia mukaan. Ja sen jälkeen ollaan tuonne yläkertaan. Lämpiä laitetaan liikkeelle, ei löydy tällä kertaa kyllä vastaanotto-osoitetta. Ja sitten katsellaan, mistä se vastustaja löytyisi. Lukijalla edelleen siis kolmen frakin johto, kun meillä 2 minuuttia on pelattu tätä peliä. 8 minuuttia jäljellä finaaliottelua. Ja nyt tullaan sieltä ylhäältä, siinä yritettiin sahalla saada se osuma, se ei onnistu. Ja sitten menetään teleportista yläkertaan. Nyt ollaan aivan vierekkäisiin taistelussa, siinä lyödään jo veken. Kello kuolee jälleen kerran, tappaa siinä itsensä. 4 frakin johdossa on lukija ja sitten yrittää estää vaan, että kaveri ei pääse ottamaan sen uusiin kameran päämään. Jälleen kerran sitten sähköä ilmassa.
ja nyt ei pääse kello liikkeelle. Sieltä käydään vähän saalistumassa, mutta pääsee vielä tuonne teleporttiin karkuun. Hyvää spämmiä siinä pelataan. Lukijalla on hyvä ote tuolla, pitää tuon teleporttia hallussa ja samalla näkee nuo molemmat suunnat, mistä tuonne voisi tulla ja sitten lähtee kiertämään jälleen tuonne selkään. Tällä kertaa menee tuonne alakertaan, ei puske sieltä tuonne yläkerran puolelle. Käy sieltä hakemassa itselleen ekstra heltit ja siellä saadaan seuraava kontakti aikaa, mutta lukija kyllä voittaa koko ajan. Kuluttaa kellossa todella paljon aikaa pelaamalla vähän tällaista passiivisempaa peliä. Ja nyt lähdetään tuolta yläkerrasta. Nyt tulee rokua sitten naamaan. Ja näin kello kaventaa 2-1. Seurataan seuraavaksi kelloa. Kello on siis tässä takaajan asemassa. Ja nyt saadaan seuraava kontakti sieltä alakerrasta. Sinne ruvetaan spämmimään. On päässyt tietysti pistää noista pienistä reihistä sinne alakertaan vähän osumaan, mutta sieltä tulee sähköä sitten peliin. Näin tilanne on 2-2, 4 fräkkiä jäljessä, kun me ollaan pelattu jo 4 minuuttia. Puoliväli tässä finaalissa alkaa pikkuhiljaa lähestymään. Siinä vähän teleporttien läpi, eli halutaan sieltä hankkia lukia pois tuolta kulmasta. Saadaan hyvät kamat mukaan, 200 armorin helttiä, vielä 100 ja sitten vielä rokuja mukaan. Nyt lähdetään sitten taistelemaan, mutta ei. Ei vaan saa tällä hetkellä kello lukijaa kiinni, joka juoksee tuolla yli lähellä, ettei mennyt pudonnut suoraan tuonne laavaan. Ja sieltä lukija jälleen kerran rankaisee. 3-2 on tilanne. 4 minuuttia 15 sekuntia nyt pelan puoliväli on siis aivan kohta käsillä ja ei kello löydä nyt sitä ratkaisua, millä pystyisi voittamaan, pakottamaan vähän tuolla lukija siihen juoksijan rooliin. Ja lukija pelaa tällä hetkellä tuosta hyvää kypsää pelaamista. Nyt taistellaan sitten tuolla yläkerrassa. Ei kuolleita. Tällä kertaa siinä on nyt, että tullaan seuraava taistelu. Käydään läpi se aivan vierekkäin, mutta tällä hetkellä jaetaan niitä laukauksia. Pääs. Jälleen kerran pääsee sitten lukija luikahtamaan siitä pois, eikä jatka tuota taistelua. Ja nyt tulee sitten täällä keskikerroksessa käydään tämä asevarasto taistelu seuraavana. Sieltä ylhäältä ei osu tuo, mutta lukija osuu ja näin 4-2 on tilanne. Kun peli on jo puoli välissä, otetaan välillä lukijaa ruutuun. 4-3 siellä vielä. Kello jo tappaa itsensä vahingossa toi ja 7 frackia perässä. Nähtävästi lukija on tulossa nyt sieltä takaa voittoon. Vähän saa siinä vielä sähköllä osumaan ja sen jälkeen spämmään menemään. Ja laitetaan granaattia puoli ja toisin lentämään nyt ja laitetaan ihan kaikki ilmaan mitä vaan pystyy. Kohta lähtee varmaan käytetyt kalsarettiin lentämään ihan mitä vaan kädestä löytyy, niin tyhjennetään pois ja sitten lähdetään hakemaan uusia kamoja. Nyt päästään jälleen lähelle taistelemaan. Ja 4-2 on tällä hetkellä tilanne. Siellä lukija tappaa itsensä vahingossa tuossa tilanteessa. Siitä ottaa lukija nyt lähetä frakin. Pistää rokua naamaa ja pääsee vielä hakemaan lisää helttiä itselleen 7 frackiin. Menee jälleen kertaan ero 6 minuuttia, on pelattu 4 minuuttia jäljellä enää ottelua. Ja nyt on kyllä haastava hetkiä tälle pelutua. Kumpi voittaa tämän kaksi taistelun? Vähän sinne perään nyt, mennään noista teleportteista parkkaan. Siellä yritetään saada ilma osumaan, se olisi ollut ihan hauska tosta ottaa pieni airkippi tähän väliin, mutta ei. Ei osu tällä kertaa rokkuja, sieltä tulee. Lukija peruttaa tuohon odottelemaan, että sieltä loppuu kaverilta kamat ja sen jälkeen lähdetäänkö hakemaan vielä sieltä vähän laitetaan granaattia. Ylimalttaa odottaa tuota, että ne loppuu. Siellä niitä edelleen vaan jostain lentää ja nyt lähtee sitten lukija kattoon. Siihen lähelle on tulossa hyvä spämmiin, vähän tällaista free firea yritetään siihen kulmaan, jos sieltä kello olisi tullut hakemaan. 6 minuuttia 43 sekuntia on pelattu, 3 minuuttia enää jäljellä ja edelleen se ero pysyy tuossa 8 frackissa. 9 frackissa löysee, kun lukija sieltä pistää, sitten saadaan laulamaan ja seuraava. Ottaako siitä vierestä vielä lisää? Lähteekö perään? Ei lähde, lähtee vaan spämmäälle tonne 9 frackin ero. 3 minuuttia menee enää kellossa aikaa. On vaikea kyllä siinä enää nähdä, että kello tästä nousi, niin kaikki on mahdollista ennen kuin lihava nainen laulaa. Kello ottaa siinä yhden kaventaa tilanteeksi 7-1. Ja nyt ollaan siellä
käydään taistelua. Ei lähde lukia hirveästi enää taistelemaan. Kyllä nyt pakko on kellon lähteä metsästämään lukia. Siinä heti karkuun kun kontakti tulee ja nyt juostaa pitkin kartaa. No sieltä nyt kello lähtee nimenomaan juoksemaan sitä perässä ja kaventaa 7-0 tämän tilanteen, kun meillä on 7.45 pelattu, 2 minuuttia 15 sekuntia siis jäljellä. Ja vaikea on nähdä. Katsotaankin, siellä nyt on kasvanäkkiä, tuli tuossa 30 sekuntia, siinä haetaan se seuraavaa. Ja siellä tullaan niin kuin pitääkin tulla, tullaan haiti hakemaan, tullaan siihen, ei ole, nyt ollaan ihan vierekkäin, mutta lukija voittaa tuon taistelun. Ja näin peli on 8-0, sitten ollaan seuraava ja sieltä haetaan koko ajan Akrella. Ja siihen hyvä haisto oli siinä lukijalla. Siitä paukatetaan kaveria, 10-0. Ja sitten vaan 11-0, kyllähän nyt lukija. Siinä on pakotettu kello tekemään huonoja ratkaisuja ja lukija lukee nyt hyvin tätä peliä ja saa sitä kautta napattua itselleen noita frakia frakin perään. Puolitoista minuuttia vielä on vielä tässä enää jäljellä ja sitten päästään kruunamaan Assembly 2018 Kuoken Suomen mestariksi. Täällä voisin kutsua, kun meikä kaikki muutkin kisat täällä Suomen mestareita on. Ja nyt on jälleen kerran lukija pelaa tuota peliä, että liikkuu täällä kartalla, että näyttää vähän tuota kontaktia, ei lähde sitä enää ottamaan. Haluan siinä varmistaa itselleen täällä Assembly-voiton, toivottavasti palkintona on jälleen kerran legendaarisen Assembly-tapaan, joko pölykivuri tai sitten hiirimatto. Näistä saa valita. Ja 14-0, kyllähän tää nyt on ollut lukijaa pyörittänyt tämän loppupelikin aivan oikein, 45 sekuntia kellossa enää aikaa. Ja kohta se kello tulee myös tuonne yläreunaan. Ja näin se on, 15-0, kyllä se on tätä myötä selvä, voidaan alkaa pikkuhiljaa tuulettelemaan sitä, että lukija tästä mestaruuden tulee nappamaan. Kello siinä pari frakia putkeen ottaa, mutta siellä on enää 30 sekuntia näkyy tuon ruudun tuolla ylhäällä, kun lähti menemään ja ei siinä kyllä 14 frankia enää millään ota. Kohta saadaan ne viimeisetkin sekunnit kulumaan. Ne näkyy tuossa ruudussa. Siellä ne tulee 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja näin se on siinä. Ja meillä lukija nappaa siinä itselleen Kuoken mestaruuden. Onneksi olkoon voittajalle, minä poistun takavasemmalle.